Me tehdään tänään siis futishaasteita. Niin. Muistakaa tykkää ja like. No niin, nyt lähtee. Vai nyt mä vedän. Peetu vetää eka, sit mä. Ihan hyvä, ihan hyvä. Nyt mä vedän. Oota suppa. Nyt tappaa. Mä vedin nyt mä. Nyt Konsta vetää. Oli hyvä. Sitten mennään seuraavaan haasteeseen. Pilkkuskisa. Punainen. No niin, nyt Manu menee maaliin, me vedellään. Joo. Juu. Kohta mä vedän. Manu käy hakee hanskat. Eli nyt tulee paussi ja Manu käy hakee hanskat. No niin, ja nyt sit toi Manu menee mokeksi ja me vedellään. Ja laittakaa kommentteihin, kuka meistä oli paras. Joo. Niin, mä oon kakkosena. Ja toi on kolmosena toi Konsta. Mä oon ykkösenä, kuka tän kanavan on tehnyt. Niin. Mä menen vähän kauemmaksi. No niin, nyt tulee tyypit. Nyt näette maailman hyvinpä veto. No niin, Sappu vetää. Ei! Hyvä oli. Nyt mä vedän nyt. Nyt Peetu vetää. Peetu vetää nyt. Joo, nyt oli hyvä. Suu! Ottakaa. Suu! Sitten kolmantena minä. Toi oli ihan hyvä. Kaikki saa uuden. Joo, kaikki saa uuden. Nyt tulee uudet vedot. Niin, nyt tulee uudet vedot. Mä vedän taas eka mä. Ja mä oon kokka. Niin. Ekana Samppa, sit Peetu, sit minä. Sit, niin. Joo, no niin. Nyt taas tulee hyvä. Venatkaa tyypit. Sappu vetää eka. Vali, nyt Peetu vetää. Oli hyvä. Konsta vetää nyt. Nyt menee maaliin. Ei ihan. Nyt lähtee toinen haaste, me sanotaan se kohta. No niin, nyt lähtee ylärimaskaba. Kuka saa yläriman ekana? Yhdestä poikki. Ja sit me lasketaan ne pisteet lopussa. Niin. Mut jos tulee tasa, niin sitten jatkuu. Mä heitän mun pallo. Niin, nyt te näette, että olkaa kommenteissa, ketä sit oikeesti voitti. Et tuliko se oikein lärimä, jos ei näyttänyt? Lopussa ne nimet, ketkä oli tässä. Noniin. Voitko aloittaa? Joo. Toi harmaa piponen. Ah!